Luetaan mun NGL-viestejä, mitä mulle on laitettu. Ja siis mä en kerro niitä nimiä tai mitään niinku yksityisiä täältä. Eli ekana, haluaisitko tapailla ketään nyt? Mulla on siis tullut näitä joskus nyt. Niin. No en mä tiedä. Silleen niinku poista. Haluatko tavata jo pian? Miten voit henkisesti? Mun mielestä olet aika mahtava tyyppi. Mikä puhelin sulla on? Oot ollut niin onnellinen viime aikoina. Ketä ikävyt enemmän? Meidän pitäisi puhua enemmän. Rakastan sua, ikävä sua. Ootko okei? Tykkäätkö? Sitten nimi, se on poika. Oot söpö. Pahimmat varoitusmerkit jätkissä. Sydän. Tämmönen sydän. Juu. Sitten oot söpö. Voisitko ikinä olla suhteessa ystävän kanssa? Milloin itkit viimeksi? Kerro ekasta pusustasi. Taas milloin itkit viimeksi? Mikä on lempiurheilulajisi? Mikä on suosikkimerkkisi? Kenet olet tallentanut Imagessa? Ketä ikävit eniten? Vastaisitko kyllä, jos pyytäisin sua ulos treffeille A-viiva? Mikä on lempikamppaleesi? Kuorsaatko? Arvostaako auton ajan? Montako tuntia sä et nukuttua viimeinen? Mikä on lempiruokasi? Kehen olet ihastunut? Aletaan minua vain avatuksi. Mitä teet huomenna? Pahin epävarmuutesi. Oletko hetero? Huoneen leffa, jonka olet ikinä nähnyt. Kuka on sun bestis? Olet kiitollinen joka päivä ystävyydestä sun kanssa. Mun bestis pääsee yötä varmaan. Niin Jumala laitettiin. Tykkään susta oikeesti. Voisitko leikkiä susta? Sä oot kyllä kenen kanssa tekstailet eniten. Keneltä sait viimeisen snappisi? Mutta tässä tulee part 2, jos mä niinku vastailen näihin. Monina, toivottavasti Piip, mun bestis, niinku mä en kerro sen nimeä. Se pääsee yötä. Huonommat treffit, jos olet käynyt koskaan. Voidaanko olla bestikset? Koirat vai kissat? Mitä sulla on päällä? Mulla on ikävä meidän keskustelua. Please, mun kaveri tykkää susta. Monen kanssa olet ollut? Onko kaikki ok? Oliko Netflix-suosituksia? Olet nolo. Kaikki tykkää susta paljon. Onko sulle mitään levityksiä? Huonommat treffit, jos olet koskaan käynyt. Siis näitä on tullut niinku samoja viestiä myös paljon. Ja menkää part 2, joka tulee jonkun päästä. Oletko ikinä katsonut Harry Potteria? Oot syöpöä? Kerro hauska vitsi. Kui pitkä oot? Ootko okei? Miten menee? Tuomitsitko muut helposti? Alaks, montako selfietä otat päivässä? Menkää nyt part 2.